Morjens kaikki yökyöpelit. Tai no, ettehän te, eihän tää kerkeä latautua tää video. Mitäs tää telkat mykäksi? Mis mun lasit on? Tosta se meni kun sille mykäksi. Juu! Kello on 3 ja tuolla pihallakin häräilee ihmisiä ja... Olin tuossa sängyssäkin jo vähän aikaa ja on viinaa juonut ja kaljaa juonut ja... Mut tota noin... Ei oikein... Unilääkkeitäkin otin ja... Ei tuuli. Kun tota noin... Täytyisiköhän tehdä sellainen homma tästä näin, että... Jos vaikka valvoisikin tän yön. Tosi siinä voi kyllä tulla aika humalaan. Huomiseen mennessä. No, pitäis väliä sillä taas olla. Sittenhän se on, vaikka mulle on, koska mä nukun. Tai kenellekään. No, juu. Kyllähän siellä pihallakin vielä porukkaa hyörii ja pyörii. Tilasin tuolta perkele, mikä on se Gigantti vai Expertiltä, niin se hiusleikkuri kautta parnaajokoneen. Ja olihan vaikeeta perkele ennen kuin laitoin sähköpostin sinne menemään, että nyt jumalauta, että jos se että johan nyt on vaikeeta tilata tähän. Kyllähän sieltä pääkonttorilta soiteltiin sitten heti, että tota noin, me yritetään kyllä etsiä sulle sellainen jostain liikkeestä, mistä ne voi lähettää mulle sellaisen. No niin, sitten sieltä löytyi liike Lahdesta, mikä lähettää mulle sellaisen. Hiusleikkurin, että saa tästä itse vaan vedellä sellaisella 6-8 milliin. Rajauksella, ja sitten saa ajettua aina parran, kun tuot höylää perkeä, ei viitti käyttää, kun paksut partakarvat, niin se höylät on aina, tukos menee 10 höylää ja 3 tuntia, ja 6 litraa lämmintä vettä, kun sitä rupeaa höyläämään. Toinen hyvä juttu, ilouutinen, sain videovaralta, olikohan se zombi vai sinikalli? En mä muista enää. Mittarivaijeri mulla on... siitä olikin video. Mittarivaijeri poikki, niin... Se laittaa sen kirjekuorista tulemaan ja sitten se laittaa mulle... ensi viikolla tulee yllärijutska paketti. Mitkä näkyy vasta sitten... 2 viikon päästä tuolla Virivaran sivuilla. Mulle pitäisi tulla joku paketti, niin mä teen sitten, katon mitä sieltä tulee, mitä niille tulee, mitä uutuuksia, niin mä sitten tsiikailen niin vähän ja voin tässä vähän esitellä niitä sitten, jos sattuu sille päälle tulemaan. Ei mitään. En tiedä. Vittu, mitäskö koko yö saatana tässä vaan kattelis? Kello on nyt, se on 2:55 yöllä. Kun ne sahtimarkkinat alkaa 8, niin olisi nyt osannut 5 tuntia enää. Nyt jos menen nukkumaan, niin vittu, vähän nukun saatana 3 asti, niin sahtimarkkinat on silloin ohi. Jo. Nähän pääsit kerkeä sinne kuvaan. No, näetäs tietysti, no mitä haittaa, jos sen kerkee. Se on saanut nukastaa tähänkin. Tulis vaan telkasta jotain. Vittu, kun on digiboksin kaukosäädinkin tällainen Philipsi, vaan joskus saatan varmaan nukastaa tähän ja tää on mennyt tästä niinku, vähän niinku poikki tästä keskeltään. Kaukosääriä.
Täällä ei niinku enää, kaikki nappulat ei toimi. Ei pysty selaamaan noita juttuja ja tallentamaan silleen niin hyvin, että sitten täytyy laittaa joku kanava päälle ja sitten sitten rek-tallennus ja sitten kun ohella on mennyt ohi, niin sitten painaa virta pois, niin se lopettaa sen tallentamisen. Olisi pitänyt samalla, kun sen saatana hiusleikkuripartakoneen tilasti. No, olisi pitänyt joku yleiskaukosäädin. Eikö niitä ole olemassa kaikenlaisia sellaisiakin jutskia? Kyllä mä ainakin tuosta olin kattovina, mutta vittu kun ei niitä kaikkia kerralla muista, että kun niitä tilaa on näistä paikasta. Mutta ei se mitään. Minä ootan Virivaran yllärijutskapakettia, kun pikkupoika jouluoma, leikorata, ainakin junalta tai leikopalikoita. Mullahan ei ollut pienenä muuta kuin 2 leikopalikkaa. Ja toinenkin saatana oli patterit takana jumissa, niin eihän niin pystynyt edes leikkimään. Kyllä vitutti. Mutta päätämme näihin iloisin koffinjointitunnelmiin, täytyy polttaa tupakki. Ai. Jatkaa tätä älytön tsekoilemista, koska tämä on mennyt ihan sekopää touhuksi, mutta tai ei ole, kun tässä olikin hiljasta pitkän aikaa. Yhteen väliin mulle niin saatanan lujaa, ettei mitään tolkkaa. Nythän mulla on joku muutama kalja ja pari pientä pulloa kossua, että ne ei mun päässä tunnu oikeastaan yhtään missään. Ne kun mä tempasin tosta noin alas, niin se huominen menee siis sitten silleen kivasti. Eihän tot saatanan, siellä on puoli 2 asti lauletaan karaokea tossa. Mulla on kyllä muuten loppujen lopuksi parhaat näköalapaikat. Vittu, näkyy kaikki tuo koko keskuskatu, nää baarit, piha, näkyy tuonne alapihalle. Siellä on hyvä, siellä on vittu, kyästin auto, kuorma-auto, se oli peruttanut vittu sen tuonne rotkoon. Mennään kattoo sitä muuta. Kamera pukaa, se sattuu. Tää valo, vaikka se voi olla kyllä hyödytöntä. Eihän se oikee. Kun et sä pääset zoomaan, se kuorma-auto on perkele tuolla. Helvetin pois luiskassa. En mä tiedä mitä sille kävi. Se kasko on jaloissa. Vai yks käsijarru pitänyt. Vai mikä vittu, että on takapyörät mennyt yli. Sitten sun mennyt tonne rotko. Toki painaa ton kontin kanssa aika paljon toi kuorma-auto, niin täytyy olla jonkunlainen vehje, millä vetää. En tiedä millä. Että se tuolta nousee tuolta saatana mäestä meinaa. Se veto on niin saatana, kun tuossa vetokoukkuu, kun se laittaa, niin se veto on niin tavallaan alaspäin suuntautuva, että en tiedä. Pyöräkone, joo, iso pyöräkone, ei se muuten. Joo, mutta katsellaan taas. Se on, palataan asiaan. Täytyy katsoa, mitä tässä tapahtuu. Jos mä nukahan, niin et enää saa sahtimarkkinoita. Se on morjens. Voi.